Seuraavana Parkano. Pirkanmaan yrittäjyys- ja elinvoimakuntakilpailun voittaja 2021. Meitä arvostetaan erityisesti kaupungin, elinkeinoyhtiö Kehitysparkin ja yrityskentän välisestä tuloksekkaasta yhteistyöstä sekä ura-auttavasta toiminnasta yritysten työvoimatarpeiden edistämiseksi. Yhteistyössämme huomioimme kaikenkokoiset yritykset. Tarkastelemme aktiivisesti elinvoimamme kehitystä sekä käytettävissä olevia keinoja sen lisäämiseksi. Kyvykkyytemme rakentaa verkostoja yrityksemme tueksi on nostettu korkealle tasolle. Yritysvaikutukset otetaan aina huomioon päätöksenteossa ja niiden toteutumista seurataan säännöllisesti. Parkanon vahvoja yrittäjyys- ja elinvoimakunnan tunnusmerkkejä ovat esimerkiksi yritysperustannan selkeä positiivinen tulos ja yritystiheys, joka kuuluu kuntien parhaaseen 5. Suomessa. Reilun 6000 asukkaan paikkakunnallamme on yhteensä huimat 644 toimivaa yritystä, jotka tekevät meistä elinvoimaisimman pikkukaupungin Pirkanmaalla. Tule sinäkin Parkanoon!